Me etsitään uutta työkaveria Kajaanin kaupunginkirjastoon. Meillä Kajaanissa on pääkirjaston lisäksi 3 lähikirjastoa ja kirjastoauto. Uuden työntekijän tehtäviin kuuluu muun muassa asiakaspalvelu, kokoelmatyö ja ryhmäkäynteihin ja tapahtumiin osallistuminen. Meillä Kajaanin kirjastossa on valtakunnallisesti hyvä palkkataso. Mä olen ollut täällä töissä 6 vuotta. Minä olen ollut Kajaanissa reilut 4,5 vuotta. Olen ollut Kajaanissa töissä 22 vuotta. Mä hain Kajaaniin, koska Etelä-Suomessa oli kova kilpailu. Ja mä ajattelin, että olisi hyvä laajentaa hakukenttää. Mutta kriteerinä oli se, että pitää junalla päästä. Syy, miksi hain Kajaaniin, oli varmasti ihan puhtaasti ammatillinen. Eli minulla ei ole tänne mitään siteitä, enkä ole käynyt Kajaanissa ennen työhaastattelua. Eli ihan puhtaasti tämmöinen niin kuin ammatillinen syy. Et silloin oli työpaikkahaussa ja tavallaan törmäsin sattumalta tähän Kajaanin työpaikkailmoitukseen. Siinä oli semmoisia asioita ja tehtäviä, jotka kiinnosti minua ja ajattelin, että pystyisin niin kuin kehittymään työurallani eteenpäin. Olin aiemmin ollut pienessä kirjastossa, niin halusin isompiin ympyröihin. Täällä on ollut hyviä työtehtäviä. Mä olen saanut kehittää mun omaa työtä sellaiseen suuntaan, mihin mä itse haluan. Ja on täällä ihan hyviä työkavereitakin. No, minä varmaan jäin Kajaaniin töihin 2 syystä. Toinen on varmasti tämä mun tehtävän kuva, eli se on semmoinen, mistä mä nautin edelleen tosi paljon ja jossa ajattelen, että voin niin kuin kehittyä vielä työssäni. Sitten toinen ja ehkä se tärkein syy on varmasti mun työkaverit täällä, eli on sen tyyppinen ihminen, että kiinnyn ihmisiin ja kiinnyn paikkoihin, niin se on ehkä tapahtunut myös täällä Kajaanissa. Olen jäänyt tänne, koska olen täältä seudulta kotoisin, niin en ole halunnut lähteä muualle päin Suomeen. Ehdottomasti luonto on parasta Kajaanissa. Ja täällä on myös rauhallisempi elämäntahti, mitä mulla on aikaisemmissa asuinpaikoissa ollut. Mä nautin siitä. Kajaanissa parasta on se, että on semmoinen niin kuin käveltävän kokoinen kaupunki, että ainakin itse arvostan tosi paljon sitä, että on lyhyt matka töihin ja lyhyt matka harrastuksiin ja lyhyt matka ihan mihin mä haluan täällä mennä. Parasta Kajaanissa asumisessani on ehkä kainuulaiset ihmiset. Kirjaston avoimet työpaikat ja tarkemmat kuvaukset löytyvät Kuntarekrystä. Tervetuloa meille töihin!